Ja tosiaan, kuten huomattiin, niin tässä huomasin, niin kyllä, kun on tarpeeksi prosentteja, niin se on ihan huomattavaa, että ei alkoholikaan, se ei jäädy. Tämä oli tosiaan pakkasessa, ja kun se on 40, niin ei se jäädy. Made in Estonia. Ei, nämä eivät jäädy täällä. Ne ovat sellaisia. Siinä se nähdään tarpeeksi prosentteja, niin eiköhän se siitä sitten. Näin. Näihin kuvia tunnelmiin.